Riikka Purra, perussuomalaisten puheenjohtaja. Nyt täällä puhutaan sähkön hinnasta ja varmasti puhutaan kohta alkavalla kyselytunnilla niin ikään. Eilinen päivä sekoitti monen pasmat, kun SDP yllättäen ilmoittikin, että sähkölle pitää saada kattohinta alle 20 senttiä kilowattitunti. Ja maanantaina on sitten jo oppositiotakin tarvitaan tässä apuun. Miltä tuntuu tämä, että yhtäkkiä vedettiin tuommoinen, minkäännäköistä valmistelua ei ole, vaan kaikki on levällään, sikäli kun olen ymmärtänyt oikein. Niin, ja nyt halutaan oppositio jo paikalle tästä. Se kertoo siitä, millaista sirkusta tämä touhu on. Hallituksella on ollut todella pitkään aikaa valmistella tätä hintakattoa. Me olemme tosiaan perussuomalaisissa heinäkuussa esittäneet hintakattoa. Silloin kun minut valittiin elokuussa 2021, jolloin sähköhinta oli muuten kovassa nousussa, ensimmäinen lehdistötilaisuus, jonka pidin, käsitteli sähkön hintaa. Me esitimme elokuussa 2021 meidän ensimmäisiä toimia siihen, että tähän tulevaan kriisiin kyetään reagoimaan ja siltä suojautumaan. No sitten kaikki tietää helmikuussa, mitä tapahtui, jonka jälkeen kaikki on vielä mennyt huomattavasti huonompaan suuntaan. Mutta tämä, että nyt tässä vaiheessa demarit tuo hallituskumppanien ohi ikään kuin salaa tällaisena pienenä kostona keskustalle. Kosto vai vaaliten? Sekä että molempia tavoitteitahan tämä palvelee, tämän hintakaton ikään kuin omana ideanaan, ajatuksenaan, niin kyllä se pikkusen kirveltää. Mutta tietenkin tärkeintä on se, että me saataisiin nyt se hintakatto ja me saadaan meidän kotitaloudet, jotka kärvistelee näiden laskujen kanssa, niin vähän helpompaa jamaa. Mutta mä myös toivoisin, että se, että perussuomalaiset on tämänkin esittänyt jo hyvissä ajoin, niin siitä edes voitaisiin meitä hieman kiittää. Että te olitte sittenkin oikeastaan, ette sittenkään ollut populistia, ette sittenkään pelannut Venäjän pussiin, mitä me olemme kuulleet tässä kuukausien aikana. Äsken tuossa ihan 10 metrin päässä valtiosalissa elinkeinoministeri Mika Lintilä tuskaili tämän asian kanssa ja sanoi, että kun ei ole mitään mallia, ei tiedetä mitään. Ja hän niin kuin naureskeli, että kun pääministeri Sanna Marin on antanut, että tämmöisen tehdään, rahat tulee, niin se tarkoitti myös kehysmenettelyn hylkäämistä ja siksi tämä koskee myös seuraavaa hallitusta, seuraavaa eduskuntaa. Eli nyt jaetaan tulevia rahoja ilman mitään suunnitelmaa. Olet varsin nuori parlamentaarikko, mutta minullakaan ei tule vastaavaa mieleen, että näin äkkiä heitetään kylmänrauhallisesti valmistelematon ehdotusta. Niin, itse asiassa tämä hallitus on tehnyt paljonkin sellaisia päätöksiä, jotka sitoo seuraavaa ja seuraavia hallituksia ja vie niiden käytössä olevia miljardeja. Mutta totta kai tämän erityisen ihmeelliseksi tekee, että tässä talossa käsitellään budjettia. Se, että hallituspuolue, sosiaalidemokraatit tai hallitus yhdessä olisi tuonut tämän hieman aiemmin, eli että se olisi saatu mukaan tähän budjettiprosessiin, mutta se tuodaan siinä vaiheessa, kun käsitellään valtiovarainvaliokunnan mietintöä ryhmäpuheissa, niin kyllä se on ihmeellistä toimintaa, mutta nyt näyttää siltä, että muut hallituspuolueet pitävät asiaa hyvänä ja tällä mennään. Se, millainen se malli tulee olemaan, totta kai odotan sitä jännityksellä. Meillä on omamme. On selvä näkemys siitä, että tämä windfall-vero pitäisi kytkeä tähän hintakattoon. Ja se, miten itse näen sen, niin tämä hintakaton pitää muodostua näiden tuotantokustannusten mukaan. Eli sillä tavalla, että esimerkiksi siitä voitosta tietty osuus otetaan tähän windfall-veron puolelle ja nimenomaan tämä hintakatto muodostuu näiden yhteistoiminnassa ja niin, että myös kalliita tuotantomuotoja ikään kuin kannattaa tarjota, koska se voitto on kuitenkin jotakin. Tällä hetkellä, kun tämä koko hinnoittelumalli, mitä me ollaan yritetty tässä kuukausitolkulla kertoa, on epäonnistunut ja ongelmallinen. Markkinat ei toimi eikä ne varsinkaan toimi tässä kriisitilanteessa. Joo. Nythän odotetaan sitä, että tämän uuden hallitus-oppositio-yhteistyön tuloksena syntyy malli, että se sähkölaskun loppusumma kuluttajalle pienenee. Onko tämä ylipäätään mahdollista? Kyllä se on monessakin maassa ollut mahdollista. No totta kai Norjassa, mutta on rahaa kanssa. Eli onko perussuomalaisillakin nyt sitten vähän tämmöinen sosiaalidemokraattinen linja, että tehdään mitä vaan ja saa maksaa mitä tahansa? Ei missään nimessä. Mä olen koko ajan korostanut sitä, että nyt tämä kriisi on niin paha ja sitten tämä tulee jatkumaan. Eli seuraava talvi tulee todennäköisesti olemaan vielä pahempi.
varsinkaan tällaisen julkisen talouden maassa, niin ei me koskaan pystytä tekemään riittäviä tukitoimia. Meillä loppuu rahat. Sen takia tätä kokonaisuutta, niitä tiettyjä radikaalejakin toimia, joita me ollaan esitetty sähkömarkkinamallin uudistamiseen, päästökaupan keskeyttämiseen, ilmastopolitiikan maltillistamiseen, niitä on tehtävä, koska ne vaikuttaa tähän hintaan myös pidemmällä aikavälillä. Totta kai nyt on akuutti ongelma, jos ihmisillä on rahat loppu, he ei pysty maksamaan näitä sähkölaskuja, tulee maksuhäiriömerkintöjä, monilla jää joululahjat ja joulukuuset ostamatta. Tämä on se akuutti ongelma, mutta meidän pitää katsoa myös eteenpäin ja silloin vaaditaan niitä radikaalia toimia, joita perussuomalaiset on esittänyt. Joo, tästä tiedonkulusta, jota tuossa itsekin äimistelet, niin itse olen ainakin kepulähteestä kuullut, että pääministeri Sanna Marin ei ole muutamaan päivään vastannut edes puhelimeen, kun valtiovarainministeri Saarikko on yrittänyt soittaa, että kyllä täällä varmaan, onko kiva toimia oppositiopuolueen puheenjohtajana tämmöisessä tilanteessa, jossa hallitus on ennen jouluja ja ennen vaaleja niin sekaisin kuin se nyt siis kerta kaikkiaan on ja riitelee keskenään pahemman kerran. Niin, tähän varmaan kokenut poliitikko vastaisi, kuinka se nauttii tästä sirkuksesta ja syö popcornia, mutta kyllä mun täytyy vastata niin, että mä olen todella pahoillani Suomen kansalaisten puolesta. Tämä tilanne on aivan hirveä. Hallitus keskittyy tällaiseen teini-ikäisten kaltaiseen tappeluun, keskinäiseen nokitteluun sen sijaan, että se ratkaisisi näitä ongelmia. Kyllä tämä on hirveän huolestuttavaa. Ja vaalit huhtikuun alussa, gallupit kehittyy, niin tuskin toi nyt helpottumaan ainakaan tulee. Joo. No, voisi kuvitella, että tämä on teille niin kuin semmoinen antoisa kasvimaa, tämä nykyinen tilanne. Kaikkinen, olette kuitenkin populistinen oppositiopuolueen määritelmä tulee Timo Soinilta, eräältä edeltäjistänne. Ja on kaikenlaista riesaa, sähköä, inflaatiota, kun nousee, mutta tietenkin on myös tämä maahanmuutto ja sitten te teette tästä nuorisoväkivallasta, jengiytymisestä välikysymyksen, josta keskustelu käydään maanantaina, mutta hirveän pitkä kysymys, mutta tässähän se tulee sitten se ydinkysymys. Sauli Niinistö sanoi viime viikonvaihteessa Ylellä, että Suomea pitäisi varoa, ettei käy niin kuin Ruotsissa. Onko tasavallan presidentti ottanut perussuomalaisten jäsenkirjan, kuten joissakin somepuheenvuoroissa on jo epäilty? Tasavallan presidentillä on hyvin usein järkeviä kannanottoja. Hän tietenkin niitä varsin säästeliäästi julkisuuteen antaa, mutta ei tämä suinkaan ole ensimmäinen kerta. Hän on huomauttanut aiemmin muun muassa kansainvälisten sopimusten aiheuttamista ongelmista, tällaisen hyvin liberaalin maasta toiseen liikkumisen maailmassa, siitä minkälaisia turvallisuusongelmia nämä voivat aiheuttaa. Hän on tietenkin vastaa erityisesti tuosta ulkoista turvallisuudesta, mutta sisäinen turvallisuus ja ulkoinen turvallisuus nykypäivänä erityisesti linkittyy toisiinsa melko vahvasti. Ja tämä on aihe, josta toivoisin, että kaikki tässä maassa olisivat huolissaan. No, tähän on otettu nyt tämä maahanmuutto ylipäätään, työperäinen maahanmuuttokin on kytketty tähän ja nämä ongelmat ovat sekoittuneet. Sotketteko te pakkaa tässä tahallanne, tässä, että maahanmuutto ja nuorisorikollisuus kytketään niin voimakkaasti toisiinsa, kuten vihervasemmisto esimerkiksi on teitä syyttänyt? Minusta tuntuu, että tässä ylipäätänsä maahanmuuttoon liittyvissä teemoissa niin syylliset ovat noissa muissa puolueissa ja jonkin verran siinä suomalaisessa lehdistössä, joka ei vieläkään kykene erottamaan erilaisia maahanmuuton kategorioita tai ongelmia toisistaan. Itse ja puolueena me olemme hyvin tarkkoja siitä, että me puhumme oikeista asioista. Mitä tulee tähän katurikollisuuteen, niin jos esimerkiksi jengiläisistä 95% poliisin mukaan on maahanmuuttajia tai maahanmuuttajataustaisia, niin ongelma on silloin maahanmuuttopoliittinen. Ja tästä me ei päästä mihinkään. Vaikka siellä olisi kantasuomalaisia mukana, vaikka tämä olisi paljon laajempikin ilmiö, niin siitä huolimatta huono maahanmuuttopolitiikka Suomessa, Ruotsissa ja muissa maissa on tämän ongelman juurisyy. Se on ongelma, mutta kysymys, helppoa luetella ongelmia, mutta mikä on perussuomalaisten lääke? Ollaanko myöhässä? Mitä pitäisi tehdä? Totta kai tilanne olisi helpompi, jos tässä maassa olisi tehty perussuomalaista maahanmuuttopolitiikkaa jo pitkään, ainakin tämä kausi. Mutta emme suinkaan ole niin myöhässä kuin Ruotsi, jossa sielläkin uusi oikeistohallitus tähän voimakkaasti puuttuu.
Me olemme aika vasta esitelleet meidän toimenpidepatteristomme, johon liittyy maahanmuuttopoliittisia muutoksia, kriminaalipoliittisia muutoksia, erilaisia viranomaisten toimivaltuuksien lisäämisiä, tiedonvaihdon lisäämistä, myös resursseja, emmekä suinkaan suhtaudu kielteisesti kaikkiin niin sanottuihin pehmeisiinkään keinoihin. Tiedämme, että esimerkiksi tietynlainen ankkuritoiminta voi olla hyvinkin tehokasta, mutta sanoisin tässä, että pehmeitä keinoja kotouttamista on tässä maassa tehty niin paljon ja siihen on laitettu myös merkittävästi resursseja, että nyt on kyllä aika tarkistaa tätä kurssia ja otetaan jatkossa 3 kovaa keinoa yhtä pehmeää kohden. Jatketaan tähän työperäiseen maahanmuuttoon. Perussuomalaiset ovat olleet tässäkin nihkeitä. Tulee mieleen edeltäinen Jussi Halla-ahon puheet, että tänne tulee nyt sellaista väkeä sitten tämän työperäisen maahanmuutonkin nimissä, jota joudutaan täällä kuitenkin tukemaan. Kelpaako teille nyt minkälainen maahanmuutto? Tässä on Helsingin Sanomat kirjoitti tästä mongolialaisesta, vai minkä maalainen hän olikaan, sairaanhoitajasta, jonka maahanmuuttovirasto Migri käännytti ulos, jota tutkitaan nyt, että mitä siellä tapahtuu. Mutta torjutteko te tämän työperäisen maahanmuuton kokonaan, vai kun niin monet sanovat, että Suomi ei kerta kaikkiaan selviä ilman maahanmuuttoa? Vaikka ei nyt Halla-ahoa sitten, jos et halua käyttää tämmöisenä auktoriteettina, niin katsotaan tilastoja. Esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla niin ulkomaalaisten maahanmuuttajataustaisen työllisyysaste on aika heikko. Me emme vastusta sitä, että Suomeen tullaan tekemään töitä, nimenomaan töitä ja tästä työstä saatavalla palkalla tullaan toimeen. Sen sijaan me vastustamme sosiaaliturvaan nojaavaa työperäistä maahanmuuttoa. Se on julkiselle taloudelle rasite, se on veronmaksajille rasite ja emme voi tällaista kannattaa. Se, että meillä on tässä järjestelmässä ongelmia, työvoimapulaa, kohtaanto-ongelmia, työ ei riittävästi kannusta siellä matalilla palkkatasoilla, niin näistä ongelmista me emme valitettavasti eroon pääse sillä, että me pyrimme laastaroimaan niitä EU-maiden ulkopuolella tulevalla maahanmuutolla. Se, että mikäli tätä halutaan jatkaa, niin siitä huolimatta meidän pitää näitä meidän omia ongelmia korjata. Sillä maahanmuuttajat eivät ole mitään superihmisiä tässä mielessä. He kohtaavat aivan ne samat ongelmat vakinaistettuaan oleskelunsa tässä maassa. Ja se, mitä sitten Migrin tietyistä päätöksistä, miten niitä käsitellään mediassa, niin olisipa mukavaa, kun käsiteltäisiin välillä niitä toisenlaisia vääriä päätöksiä, mitä myös tulee. Suomesta saa turvapaikan kansainvälistä suojelua ihmiset, jotka siihen selvästikään eivät olisi oikeutettuja. Eli siitä voidaan jatkaa kanssa. Mutta nyt täällä pääkaupunkiseudulla, Tampereella samoin, on aivan katastrofaalinen tilanne sairaaloissa. Siellä vanhukset notkuvat päivystyksissä ja kaikki on tukossa. Kriisiä kuvataan historian pahimmaksi. Lääke tähän, voisiko se olla kuitenkin tämä työperäinen maahanmuutto? Vai mikä on perussuomalaisten lääke hoitaa tämä? Ei aloiteta mitään sote-keskustelua, mutta tämä akuutti kriisi. Tilanne on todellakin aivan hirveä. Itse tunnen parhaiten Länsi-Uudenmaan tilanteen, siellä esimerkiksi Jorvin ja Espoon. Aluevaltuusto tällä viikolla Länsi-Uudellamaalla nosti asiakasmaksuja ja heikensi muun muassa omaishoidon palkkioita. Tällä tavalla toimii tämä uusi aluehimmeli samaan aikaan, kun se sote tosiaan on ehkä pahemmassa kriisissä kuin koskaan. Mutta nämäkin ongelmat, jotka tällä hetkellä liittyvät esimerkiksi siihen, että päivystyksestä ei päästä eteenpäin, ei päästä osastoille, ei päästä kotihoitoon, resursseja puuttuu joka puolelta, niin en nyt osaa sanoa, että miten tämän ratkaisisi EUn ulkopuolelta tuleva maahanmuutto tämänkään ongelma. Hyvä, mennään eteenpäin ja mennään tähän seuraavaan hallitukseen. Ja tämä on nyt ihan ydinkysymys, jota täällä monikin miettii. Perussuomalaiset on gallupeissa 3. Moni odottaa, että menette mahdollisesti jopa demareiden ohi 2. ja puhutaan porvarihallituksesta. Mutta Riikka Purra, käsi sydämellä, oletteko te oikeasti pyrkimässä seuraavaan hallitukseen valtaan ja vastuunkantoon, vai pelottaisiko tämmöinen vastuunkanto ja oli tulos mikä tahansa, niin on mukava jatkaa oppositiosta huutelemista ja kasvattaa kannatusta? Niin, oppositiossa oleminen on kertakaikkisen karmeaa. On hirveää katsella, että hallitus tekee vääränlaisia päätöksiä ja ajaa Suomea seinään, vaikkapa tässä maahanmuuttopolitiikassa. On karmeaa katsella, että nytkin näissä keskusteluissa puhutaan seuraavasta hallituskaudesta, mistä te säästäisitte, mistä te leikkaisitte, mitä olette valmiit tekemään, kun samaan aikaan tältä hallitukselta ei kysytä näitä kysymyksiä. Pääministeriä ei laiteta vastaamaan kysymyksiin. Minä haluan muuttamaan tämän maan linjaa.
Meillä on tavoitteita, joita me haluamme edistää. Ja kyllä, sitä tehdään vain hallituksessa, joten pyritte kirkkaasti hallitukseen saamaan sellaisen vaalituloksen, jolla päästään Suomen tasavallan seuraavaan hallitukseen päättämään asioista, kantamaan vastuuta. Ehdottomasti. Hallitukseen mennään ainoastaan edistämään poliittisia tavoitteita. Sinne ei mennä siksi, että minä erityisesti toivoisin pääseväni ministeriautoon tai saisin itselleni jonkun salkun. Ainoastaan edistämään perussuomalaisia tavoitteita. Kun vedetään mutkat suoraksi, niin kokoomus on teidän ainoa mahdollinen hallituskumppani, mikäli puhutaan enemmistöhallituksesta. Allekirjoitatko tämän? En allekirjoita sitä. En tietääkseni perussuomalaiset ei ole millään boikottilistoilla, vaan meillä on ihan hyvät mahdollisuudet erilaisiin hallituksiin. Uskotko, että teillä perussuomalaisilla, sinulla ja esimerkiksi Sanna Marinin johtamalla SDP:llä olisi mahdollisuus muodostaa yhteinen hallitus yhtä lailla kuin toisessa vaakakupissa olisi porvarihallitus? No mikäli Sanna Marinilla on jotakin suoraa perussuomalaisia vastaan, niin toimittajan kannattaa varmasti häneltä kysyä tästä asiasta. Ei se varmasti helppoa ole, ei se ole helppoa kokoomuksenkaan kanssa. Saattaa olla, että vaalien jälkeen hallituksen muodostaminen on erittäin vaikeaa. Ja lopultahan se sitten määrittää hallitusohjelmoissa, kaikki puolueet saavat jotakin tavoitteita läpi ja jostakin joutuvat joustamaan ja kompromisseja se vaatii. Mitä tulee sosiaalidemokraatteihin, niin on pakko vielä mainita se, että itselleni ei ole täysin selvää, mikä se sosiaalidemokraattinen linja tällä hetkellä on. Hallituksessa se näyttää olevan tietynlainen, vaalikeskusteluissa se on ollut jälleen hyvinkin vasemmistolainen. Itselleni ei ole tietoa siitä. Kokoomuksen ja keskustan linjat ovat jotenkin kuitenkin kirkkaampia tällä hetkellä. Vedänkö johtopäätöksen, että jos itse pääsisit valitsemaan, niin porvarihallitus johtaa? Jos pääsisit Suomea rakentamaan uuden hallituksen kanssa, niin onko porvarihallitus ensisijainen vaihtoehto kuin lähteä demareiden kanssa tekemään? Niin. Minulla ei ole henkilökohtaisesti eikä perussuomalaisilla, meillä ei ole suosikki eikä inhokkipuolueita, joten tällaisiin kysymyksiin vastaaminen on vähän keinotekoista. Ensinnäkin vaaditaan ne vaalit. Toisekseen perussuomalaiset ei ole porvaripuolue. Se, että meidät lasketaan oikeistolaiseksi ja välillä vasemmistolaiseksi, niin se on sitten toinen asia. Mutta ylipäätänsä nämä puolue- tai hallituskokoonpanojen nimitykset ovat itsessään ongelmallisia. Kyllä, meillä on kokoomuksen kanssa yhteisiä asioita, esimerkiksi julkisen talouden korjaamisen tarve. Tosin senkin tekisimme eri tavalla. Meillä on hyvin paljon eroja liittyen vaikkapa ilmastopolitiikkaan, EU-politiikkaan ja maahanmuuttopolitiikkaan. Tässä niin yksi yhteinen asia, joka tätä yhdisti vaihtoehtobudjetissa, joka pisti heti välittömästi silmään, on Yleisradion rahoitus. Perussuomalaiset halusi leikata Yleisradion rahoituksesta 144 miljoonaa, kokoomus 125 miljoonaa. Yhtä kaikki kysymys on, että Yleisradion rahoituksesta lähtisi neljännes pois. Se ei olisi enää entinen Yle. Olitteko te sopineet näistä yhteistä linjauksista? Eli porvarihallitus nykäisisi neljännekseen Ylen rahoituksesta pois? Tämä on hauska kysymys niin sanotulta vapaalta medialta. Nimittäin kun perussuomalaiset on tätä Ylen leikkausta ajanut ties kuinka monta vuotta, kuinka monta vaihtoehtobudjettia, mutta kun kokoomus esittää samaa asiaa, niin meiltä jopa kysytään siitä. Siksihän tässä onkin kysymys, että onko tämä joku porvarien yhteistyö? Hyvin usein tapahtuu näin. Perussuomalaiset saa yksikseen puhua näistä meidän loistavista avauksista, eikä se kiinnostaa Ilta-Sanomia tai muitakaan, mutta sen jälkeen kun kokoomus esittää samaa, niin saan vastata näihin kysymyksiin. No vastaa nyt, kun saat vastata. Eli mikä oli kysymys? No kysymys, olitteko te salaa sopineet Petteri Orpon kanssa? Ei meidän tarvitse sopia tällaista. Ei. Jos katsot tarkemmin, niin kokoomus peesaa meitä aika monessa muussakin asiassa tällä hetkellä. Mutta yksi kysymys tulevasta hallituksesta, ja jälleen mennään tähän, jos tulisi niin kuin porvaripohjaa ja lähdetään neuvottelemaan, niin kokoomuksen vaihtoehtobudjetissa on yksi keskeisin rahoituskonsti on työttömyysturva, ansiosidonnaisen työttömyysturvan leikkaaminen 200 päivään, sen porrastaminen. Nielisikö perussuomalaiset tämän ansiosidonnaisen työttömyysturvan leikkauksen? Perussuomalaiset on valmis tarkastelemaan ansiosidonnaisen porrastamista järkevällä tavalla, joka lisäisi kannustamista, mutta emme me sitä tällä tavalla ole leikkaamassa. Eli ei lähde 200 päivään, ei lähde, jos perussuomalaiset on hallituksessa. Ja leikkauslistoja puhutaan, se on niin hahmotonta miljardipeliä, mutta olette sanonut omassa vaaliohjelmassanne, vaihtoehtobudjetissa, että sosiaaliturvasta te ette leikkaa. No, sieltähän on pakko leikata, jos jostakin pitää leikata. Eihän se ole mahdotonta. Tähän petätte ihmisiä, jos sanotte, että se jätetään rauhaa. Ei tätä ihan maahanmuuttoa tai kehitysapuyhteistyörahoilla. Meidän vaihtoehtobudjetissa on selkeät lukemat välittömistä säästöistä ja me olemme sitoutuneet 2 hallituskaudessa tämän
tämän laivan taloudellisen tilanteen korjaamaan. Tavoittelemme sosiaaliturvamallia tulevaisuudessa, joka on kansalaisuusperustainen. Se tarkoittaa sitä, että ainoastaan Suomen kansalaisilla on siihen tässä määrin oikeus. Ylipäätänsä näissä vaaleissa toivoisin, että muutkin puolueet osallistuvat tähän keskusteluun. Kenelle meidän hyvinvointijärjestelmä on tarkoitettu? Aivan kuten toimittaja sanoi, niin tällaiseen meillä ei ole varaa, ja meidän mielestämme se kuuluu nimenomaan suomalaisille. Onko toi sopeutustarve, jota valtiovarainministeriön virkamiehet 9 miljardia, 6 miljardia ensi kaudella, sitten 3 seuraavalla, niin onko se suurin piirtein perussuomalaisten mielestä sopiva malli? Se on valtavan kova sopeutustarve, varsinkin tuo Kyllä. Ja lisää tulee. Minulla ei oikeastaan suuremmin muuta kritisoitavaa tässä VM:n puheenvuorossa ole kuin se, että kun se tulee ministeriöstä, niin siellä ei koskaan pysty katselemaan omaa pesää, eli julkishallintoa, jossa on varmasti myös leikattavaa. Okei. No joka tapauksessa vaalitaistelu alkaa. Me jäämme täältä eduskunnasta joululomalle ja sitten alkaakin tammikuussa jo hillitön vaalimoodi, vaalitentteineen. Mutta kuten sanottu, niin sähköhinta alkaa. Nyt tulee koteihin sähkölaskuja, jotka tuntuu. Ruoan hinta nousee. Ihmiset miettivät, onko varaa ostaa lääkkeitä. Onko tulossa semmoinen protestitalvi, että kansa on kaduilla ja perussuomalaiset nappaa tästä protestihengestä sen tarvittavat prosentit vaalimenestyksessä? Niin me emme yksittäisenä puolueena voi määrittää sitä agendaa, mistä vaaleissa puhutaan, mutta totta kai me, kuten muutkin, olemme tässä kansalaisten pulssilla. Ja epäilemättä valtava inflaatio, erityisesti sähkön hinta, on se, joka puhuttaa. Mikä on, jos saatte kansalaispalautetta, mikä on ollut toistaiseksi koskettavin palaute, joka on tullut tuolta äänestäjien suunnasta? Rahaa loppuu. Niissä on niin uskomattoman paljon koskettavia. Joka päivä tulee kymmeniä, satojakin viestejä siitä. Ehkä nyt kun joulua kohti mennään, niin kaikista koskettavinta on se, kun perheet kertovat, että ei ole varaa ostaa joululahjoja lapsille. Hyvä. Kiitoksia Riikka Purra.